No se on Jume tässä terve. Tänään on tämmönen pikkunen projekti. Eli mulla on Kelekan kuomu, jonka edellinen omistaja, Kelekan entinen omistaja, saanut melko palasiksi, että semmonen kevyt palapeli tässä projekti edessä. Ja minäpä tässä näytän, mulla on yksi osa kuomua tässä pöydällä. Nämä on ihan palasina täällä ja mulla on Tina Kolovi tuossa. Minä näin hyvä ohjeen, jonka halusin myös jakaa eteenpäin, koska näyttävästi tämä toimii. Minä kokeilin tänne jo yhteen osaan ennakkoon tämän ja hyvin vaikuttaa toimivan, niin minäpä näytän. Elikkä tässä on palaset irrallaan tällä tavalla näin. Sitten mä lasken puhelimen tohon ja tosiaan tosta nyt näkyy oikein hyvin tää, että ne on tuolla lailla laitettu, kohistettu siihen. Täällä vähän kuuluu autoääniä taustalla, koska mä oon täällä ulkona, niin valihe tosiaan ensimmäisen palasen. Otat sen nurkan, mistä se lähtee. Työnnät Tina Kolovin tuolla tavalla reijän sinne. Sitten vähän matkan päähän toisen. Tää on niin lyhyt matka, että mä teen vaan tonne toiseen päähän vielä kolmannen. Noin. Nyt siihen on tullut noin 3 reikää. Sitten näiden reikien välistä aletaan painaa joka toiselta puolelta vuorotellen tällä aika tiuhaa tahtia ja tässä näkyy kuinka tämä lähtee sulamaan. Nätisti lähtee niin sanotusti hitsautumaan yhteen. Mulla on tarkoitus nyt aluksi vain kasata tämä tällä menetelmällä tämä palapeli kassaan. Ja katsoa, että kuinka paljon palasia puuttuu. Ja tosiaan mahdollisesti kuijutan sen sitten vielä lopuksi ja katsotaan mitä tästä sitten tulee. Tällä tavalla sinne tuli tuossa on nyt tommonen nätti sauma menee ja palanen pysyy kiinni ja sitten voidaan mennä aina toisen palasen kimppuun, mutta oikeastaan mä voisin kääntää tässä vaiheessa kameran teille, niin näette paremmin tämä operaation näin niin ylhäältä päin. Näin ikkää täällä näkyy nyt tätä, miten tämä palapeli on lähtenyt tosiaan kassautumaan. Laitetaan pikkusen enemmän. Oi, kuvakulma menee hukkaan. Pikkusen enemmän tuolta limittäin ja sitten näytetään, että miten se lähtee. Eli täältä otetaan nämä päävyt yhteen. Voi ottaa vielä tuosta välistäkin. Noin. Nyt sinne on tehty noin tapit. Sitten vaan yksinkertaisesti lähdetään tosta ensimmäisestä liikenteeseen ja tää on vähän niinku hamahelmet sullais yhteen. Mä en aluksi uskon, että tämä homma toimii ollenkaan, mutta kyllä tämä nyt toimii. Siitä ei nyt pääse mihinkään ja tosiaan nyt onkin tarkoitus vain sen verran saada, että tästä saa semmosen kuomun mallisen rakenneltua ja sitten katon jatkotoimenpiteitä, että miten siitä saisi
sais vielä pitävämmän, että se oikeasti kestää. Tämä on tosiaan Skido Safarin kuomu, ja tää oli sen verran harvinaisempaa mallia, että tätä ei näkyy tänä päivänä oikein enää löytynyt mistään. Niin ajattelin, että lähdetään nyt kokeilemaan, että eihän tässä mitään menetäkään. Kuomu on kuitenkin saatava, ja jos just samanlaista kuomua ei mistään löydy, niin modattava se on joka tapauksessa. Niin tässä on vähän tämmöstä diy-henkiä. Aikaa vievää hommaa, siitä ei pääse mihinkään. Mutta mitäpä tuo haittaa. Otetaan vielä tosta lähikuvaa. Vähän on ehkä toi tarra haitella, ei olisi haitannut yhtään, vaikka no tarrat olisi rapsutellut tässä vaiheessa pois, mutta jätetään sitten loppua kohti kaikki kerralla. Niin tietenkin jos tätä haluaa, että tänne ei tämmöstä suttua jää, niin nämä voi joko puukolla leikata pois, tai sitten voi kokeilla tällainen lopuksi vähän niinku rapsutella, että se sullaa tuonne ja siitä tulee tämmönen yhtenäisempi. Toki voi laittaa myös lisää muovia, esimerkiksi kokeilla vaikka nippusiettä tuonne väliin, niin tulee vähän lisää muovia tuohon, mutta joka tapauksessa varmasti joutuu hiomaan vielä, mutta näytetäänpä nyt, niin tämän näköinen on tällä hetkellä tämä, ja kyllä siellä ne vaan on kiinni, ja vielä on paljon palasia jäljellä. Täällä on vielä näitä pöydälläkin näitä palasia, mutta näikkää. Palataanpa tähän projektiin, kunhan tämä on vähän edennyt, niin mä näytän vähän lisää, mitä täällä on tapahtunut. No niin, tässä tämä näkyy tämä kokonaisuus, että melko palasiksi on päässyt jossain vaiheessa menneen ja on paikottu kyllä, mutta matka jatkuu ja katsotaan mitä siitä tulee. Eiköhän sitä jotakin tuu vielä. Nyt ollaankin päästy tämmöiseen vaiheeseen, jossa palapeli pikkuhiljaa on alkanut kassaantumaan ja se alkaa muistuttamaan jossain määrin Kelekan kuomua. Visiiri tuli otettuakin tuosta poista tuulilasiin ja sitten tänne on tehnyt vähän rautalangasta tämmöstä hämähäkin verkkoa, että saa sitten loppuviimein kiinnittymään tuon lasikuitumaton tuohon päälle. Ja nyt mä ajattelin tässä vaiheessa kokeilla vielä sulatella noita pahimpia täppejä pois ja ihan kuuma ilma puhaltimella ja sen jälkeen kevyt hionta ja
laitetaan kuijuttamaan. Sitten on tämmönen köyhän miehen taikatemppu, näin niinkö naps ja tsadam, nyt se on kuijutettu. Kuijutettu ja nyt alkaa tämmönen hiomisurakka. Kuijutuksessa en kehannut rekkamiehen vakoa kovin paljon esitellä ja tilat niin kuin näkyy, niin mä oon tällä todella ahtaat, kun on tämmönen vanha autotalli kysseessä, niin ei oo kunnolla niin tilaa toimia täällä, että alakelisissä ollessa ollaan ja säästötoimenpiteillä mennään edelleen, eli sitä lähinnä niitä tarpeita, mitä iteltä löytyy, niin niitä on käytetty, että tähän on tasan tarkkaan ostettu tähän mennessä lasikuitumattoa ja sen sellaista, mitä nyt on vaatinut, mutta muuten niin kaikki työkalut ja muu löytyy iteltä, niin tämmöisestä lähdetään jatkamaan. Seuraavaksi hionta ja katsotaanpa sitten, mitä tuleman tuo. No niin, siinäpä se kuomuprojekti nyt on kelekassa valmiina ja skido on kasassa. Eihän siitä ihan priimaa tullut, mutta kelekka kuitenkin ja kuomu vaikuttaa pysyvän kasassa ja näin poispäin. Väriähän tuo vaihto hieman, mutta eipä se mitään. Ensi kerralla tietää sitten taas vähän enemmän, että mitä sitä tämmöiseen projektiin tarviikaan. Mutta näillä mennään. Toivottavasti tällä nyt sitten ensi talvena ajellaan ja pysyy kunnossa. Eipä siinä sen kummempaa. Siellä jotain projektia näkyy taustallakin, mutta eipä niistä nyt tähän videolle sen enempää. Ei sen enempää. Semmonen.